Hei hoho, se olisi 4 päivää jouluun, eli tänään on 20. päivä, eli tämä on 20. luku. Ja aiheena tälle mystisesti joulun alla joulukalenterissa on joulu. Tarkemmin sanottuna odotukset vastaan todellisuus. Mä poimin tähän vain pari kohtaa, koska te tiedätte millainen joulu on ja kuinka niin kuin mettään se voi mennä. Niin mä epäilen, että mun ei tarvitse kauhean monta kohtaa luetella, että te ymmärtäisitte. Lahjat ja niiden ostaminen. Sä stressaat tuosta marraskuun puolesta välistä, että pitäisi ostaa lahjat. Lopputulema on se, että sä onnistut käymään kerran siellä kaupoilla, tajuit, että puolet lahjoista jäi ostamatta, koska sä et muistanut. Ja sit se menee siihen, että sä oot 21. päivä perjantaina kaupassa hakemassa niitä viimeisiä joululahjoja, ja paniikossa yrität saada niitä niille lahjan saajille. Mutta onhan se kiva, kun sillä voi ilahduttaa. On. Sun ajatuksena oli ilahduttaa ihmistä, mutta loppujen lopuksi vaan stressaat itse sengiltä. En tiedä kuinka verran tilanne on, mutta voihan sitä joka vuosi aina kokeilla. Joulukortit. Sä voit ilahduttaa taas niitä puolikuolleita mummoja. Ja se on niin sydäntä lämmittävää, kun itsekin saa joulukortin, kun tietää, että ei tarvitse takansytykkeitä tuhlata niihin rahaa, vaan postikortit käy just siihen. Ei vaiskaan. Joulukorttien lähettäminen on aina semmoinen yksi työmaa, kun sä lähetät niin kuitenkin semmoinen 100-400 aina. Ja sit taas stressataan sitä, että ketä sukulainen jäi pois. Ja unohtikö joku sukulainen sut. Ja sitten ne kaikki liutaa työkaverita sun muita, millä sä yrität lähettää sitä joulukorttia, mutta sä et kuitenkaan muista. Joulukoristeet. Ja talon koristeleminen joulukseksi, niin ai jettä. Sulla on hieno visio, kuinka sä laitat asettele valot sille, että siitä tulee just semmoinen niin instakuvaan sopiva valo. No ei todellakaan, se ei mene sille. Se näyttää just siltä, että sulla on ollut joulukoristelaatikko keskellä huonetta, joku on ampunut sinne uuden vuoden raketin jämät joltain viime vuodelta, ja sit se on vähän räjähtänyt ympäriinsä sinne, että sun tänne kaiken maailman glitteriä ja sit vähän pari hassua valoa. Niin en mä tiedä, joulukoristeekin, niin onhan se nyt ihan kätevä vähän lämmittää ilmastoa, kun ei sitä muuten lämmitetä. Niin muovia vähän joka vuosi, kun ostaa lisää, niin hyvä tulee. Viimeisempänä, mutta ei lainkaan vähäisimpänä kohtana on jouluruoka. Tuo joulun kohokohta, kun on vähän kinkkua, laatikkoa, salaattia ja vähän sitä sun tätä. Sä olet tommonen marraskuun loppu, joulukuun alku, sä oot siellä kaupassa vähän miettimässä, että okei, joulu tulee, että pitäisi niitä safkoja hommata. Sitten sä mietit, että joo, voisin sitä tehdä ne itse. Niistä tulee tosi herkullisia. Kuitenkin kun mummo ja vaari ja ukki ja tuffa, kaikki tulee sitten syömään. Ja no, lopputulema on se, että on 23. päivä. Sä päädyt juoksemaan vielä kauppaan, kun se on tunnin auki. Ja ottamaan ne valmis laatikon, koska niissä on itse tekemislaatikon, se on jumalaton duuni. Tai sitten ne vaan palo pohjaan. Ainakin jos mä oon keittiössä, niin todennäköisesti palaa pohjaa. Siitä viisastuneena kaupan laatikot ei maistu aivan samalta. Tässä oli todellakin tämä luukku. Tää oli taas vähän tämmönen lyhkäsempi. Mutta ei anneta sen häiritä. Onhan se ihan kiva, että teidän aamusta ei mene 15 minuuttia katsoa siihen. Sitä kun mä väsän jotain joulukoristetta. Joten tämmösiä lyhkäsiä videoita tästäkin eteenpäin. Se olisi alle viikko jouluun. 4 päivää. Jännitetään, onko näkynyt tonttuja. Täällä pyörii tonttuja paljon. Mutta hauskaa joulun odotusta teille. Muistakaa joululahjat. Ja älkää please polttako koko taloon, kun yritätte väsätä niitä joululaatikoita. Se olisi mun puolesta tältä erää. Moro ja me nähdään taas huomenna.